Lasten uutisista hyvää päivää. Hyvää päivää. Tänään aiheena on, miten lapset tekevät uutisia päiväkodissa. Toimittajamme Anna Oulussa. Kulttuuritalon Valveella selvittämässä asiaa. Täällä on Snellmanin eskarilaisia tekemässä uutisia. Miltä tuntuu tehdä uutisia? Ihan kivalta. Mun eskarissa oli parasta. Ja mun mielestä parasta, niin saa aina joka päivä leikkiä kaverien kanssa ja tehdä aina uusia asioita ja oppia uusia asioita. Miltä tuntuu, kun lapset tekevät uutisia? No mun mielestä se on tosi hieno juttu, että lapsetkin saa tehdä uutisia. Mitä haluat kuulla päiväkodista? No musta olisi tosi kiva kuulla, että mitä te sillä päiväkodissa teette. Minkälaista on tehdä uutisia? Kiitos, aiomme jatkaa uutisten tekemistä eskarissa. Kiitos ja hyvää päivänjatkoa.